Tolonen, ja siitä tulee kolme Ilves-pelaajaa päälle. Tolonen pystyy kuitenkin pallon pelaamaan, Kiviaho pystyy pelaamaan sen sitten Lehtiselle. Lehtisen korkea pallo tavoitellen itseä, kun Ilves pääsee ensimmäiseen loistavaan paikkaan ja pistää pallon ensimmäisen kerran maaliin. Vierasjoukkue Tampereen Ilves 1-0 johtoon. Ja maalin tekijä Heta Olmala. Ja aivan sinne maalivahdin eteen ja sieltä Ilves iskee 2-0. Jäätävä muuri sinne tehdään jälleen. Ja Haikosen kova pallo tulee, sieltä tulee Lehtinen kohti sitä. Ja sitten kädessä käy pallo ja siitä Hopsille tuomitaan rangaistuspotku ja keltainen korttikin sieltä heilahtaa. Ja mitä tekee Lehtinen? Laittaa pallon maaliin, laittaa sen vasempaan kulmaan. Hieno rankkari Lehtiseltä. Ilves ei vielä vaihtoja ole tässä pelissä suorittanut. Hopsi teki tauolla yhden. Kentälle tuli Hämäläinen ja Silvola poistui. Olmala. Olmala ja mukaan tulee Hämäläinen. Hämäläisellä pallo pelataan Hämäläinen ja vetää pallon takakulmaan. Ilves johtaa peliä 3-1. Näin nostaa sieltä laitapuolustaja Noora Hämäläinen ja laittaa pallon ja takakulma. Rasinen hakee takakulmaa, ottaa siitä kimmokkeen kautta Juli Haikosen kautta ja Ilves 4-1 taululle. Jaottelun erotuomari Lassi Matilainen viheltää samalla ottelun päättyneeksi.